fucking you. This is what we call a motherfucking party, okay? Mikä sanotte pailla? Approvement. Kyllä. Meillä on vähän tämmönen haastekiikku menossa. Mä mietin siihen liittyen, että onks kukaan tästä kuullut, kun meidän rakas bassotaiteilija Olli. Juuri mekään. Otat sä Olli tän haasteen vastaan ja esität meille jonkun ihanan trubadurin laulu. Selvä. Tästä jo sit paluut. Avarat.